ei ollut Hussolla mitään jakoa tässä maalissa, se on ihan selvä. Ja Nikuskin niin valtava jässikkä, iso sika, vahva kaveri, niin sitä ei helpolla siirretä tuossa maalia, ei. Eikä kannatakaan alkaa painimaan, mutta hieno maski. Uutta kuvailua, kiitos siitä. Hei, Olli Määttä oli aika hyvin pelipäällä siinä erään alussa, taisi saada 3 maalipaikkaa putkeen yhdestä hyökkäyksestä. Joo, että se oli et vähän poikkeuksellisesti Määtälle, että oli siellä hyökkäyksen kärkenä, mutta ei tää niinku, niin sanoit, että Detroit oli tosi terävänä mun mielestä heti alusta, että ei jäänyt tuossa, heille ehkä tärkein oli, että tuli toi Coloradon maali suht nopeasti, niin ei tavallaan se ei nuupahtanut se heidän pelaamisensa siihen, että se oli niin kuin, he pysty siitä tuosta niin kuin tavallaan jatkaan tätä pelaamista. Joo, nyt pidetään homma lapasessa, mutta joo, Määttä,